hyvinvointialueiden alijäämä paisuu, eikä sote-henkilökuntaa vaikuta riittävän nykyisen sairaalaverkon ylläpitoon. Miksi Suomen terveydenhuoltojärjestelmä alisuoriutuu verrattuna muuhun Eurooppaan ja muihin Pohjoismaihin? Tähän vastaa terveysoikeuden professori Lasse Lehtonen. Niin, viime aikoina on keskusteltu siitä, että hyvinvointialueiden alijäämä on kasvamassa tämän vuoden osalta 1,43 miljardin euroon ja ensi vuonna sote-kulut vie valtion budjetista jo 30%. Ja monilla näistä alueista käydään YT-neuvotteluita ja vaikean taloustilanteen taustalla on osin väestön ikääntyminen, mutta onko tässä mahdollisesti myös taustalla viime hallituskaudella päätetty sote- ja maakuntauudistus? Mitä mieltä olet, terveysoikeuden professori Lasse Lehtonen? No, sote-uudistus ei oikein sisältänyt semmoisia kannustimia, millä tuotannollista tehokkuutta olisi saatu aikaiseksi. Että kyllä tietysti terveydenhuollon kulut tuppaa kasvamaan, kun väestö vanhenee ja tietysti samoin myöskin vanhusten hoidon kulut. Mutta kyllähän tämä kasvu on ollut selkeästi suurempaa kuin mitä ennakoitiin. Sitähän nämä alijäämät tavallaan kuvaa, kun näitä kehyksiä on tehty. Ja se, mikä on niinku huolettavaa, on se, että vaikka rahaa menee aika paljon enemmän, niin sitten hoitojonot on pitkiä ja tämä tavallaan tämä palvelutuotanto ei ole oikeasti lähtenyt liikkeelle sillä tavalla, kun tämän rahoituksen kasvun ja toimintatapojen uudistamisen olisi pitänyt aiheuttaa. Olet arvioinut, että tämä Suomen järjestelmä ei ole niin tehokas kuin se voisi olla ja jopa niin kuin verrattuna muihin Pohjoismaihin tai Eurooppaan, että Suomi olisi jäämässä jälkeen, että miltä se tällä hetkellä näyttää tämä? No, mun mielestä erityisesti perusterveydenhuollon tasolla meillä on niin kuin isoja ongelmia, että kyllähän Länsi-Euroopan maissa yleensä pääsee lääkärille hyvin helposti. Se ei ole mikään ylellisyystuote, vaan ihan tavallinen peruspalvelu, johon niin kuin tavallisilla ihmisillä on aika alhaisen kynnyksen pääsy. Me ollaan luotu järjestelmä, jossa se on aika vaikeaa. Ja yksi ratkaisu tässä on tietysti se, että yksi ongelma on se, että meillä niin kuin menee siihen potilashoidon hallinnointiin aika paljon aikaa. Lääkärit vaihtuu, joudutaan opiskelemaan potilasta uudestaan. Ratkaisu on ilmeinen, eli tämmöinen oma lääkärijärjestelmä, mutta miten se sitten toteutetaan, niin sitten ei ole kovin suurta yksimielisyyttä. Mä itse kannatan aika vahvasti tämmöistä ammatinharjoittajamallia, että Tanska, Norja, Ruotsi, kaikki uudisti perusterveydenhuollon lääkäripalvelujaan tuossa 2000-luvun alkupuolella 10-15 vuotta sitten, ja kaikissa on käytössä tämmöinen yksityiseen terveydenhuoltoon perustuva malli, joka toimii varsin hyvin. Niin, tätä omalääkärimallihan kokeiltiin Suomessa 80-90-luvulla, ja että siitä on sanottu, että se voisi parantaa hoitoa, hillitä kustannusten kasvua, ja että ikään kuin pienikin säästö siinä erikoissairaanhoidon puolella voisi olla niin kuin satoja miljoonaa euroja, että tällä mallilla mahdollisesti voisi näitä ongelmia ainakin osittain ratkaista tai yrittää ratkoa. Joo, ennen kaikkea kysymys on kuitenkin tuotannollisesta tehokkuudesta. Terveydenhuollossa on semmoinen paradoksi kuitenkin, että mitä enemmän potilaita tutkitaan, niin sitä enemmän myöskin tauteja löytyy. Eli kyllä yleensä seurauksena siitä, että hoitoon pääsee paremmin, niin on myöskin se, että erikoissairaanhoidon käyttö kasvaa. Että tämä on niin kuin tämmöinen tietty ongelma, mutta meidän pitäisi kyllä tällä rahalla, kun me käytetään nyt terveydenhuoltoon ja näihin sote-palveluihin, niin selkeästi saada enemmän palveluja ulos. Ja se on mitä suurimmassa määrin niin kuin kannusteongelma, että tämä Marinin hallituksen toteuttama sote-uudistus ei oikeastaan pidä niin kuin sisällään mitään semmoisia kannustimia, mitkä sitä palvelutuotantoa lisäisi. Että meillä niin kuin palvelutuotanto on enempikin kulu kuin tulonlähde, ja se tietysti johtaa siihen, että sit kun rahat on vähissä, niin mieluummin jätetään potilaat jonoihin, kun heidät hoidetaan. Niin, tässä näiden rahoituspaineiden vuoksi on väläytetty valtion ohjauksen lisääntymistä tai siitä, että tätä päätöksentekoa potilaanhoidosta, niin sitä siirrettäisiin sitten keskushallinnolle. Ja olette sanoneet, että tämä olisi siinä mielessä virhe, että suunnitelmatalous tai erilaiset neuvostot niin eivät parantaisi tätä hoidon saatavuutta. Eli onko tässä nyt riskinä, että lähdetään väärään suuntaan tämän suhteen? No, kyllä tietysti historia on opettanut, että suunnitelmatalouden
keskitetyt järjestelmät harvoin on kovin niin kuin innovatiivisia ja tehokkaita, ja ennen kaikkea ne on hirveän heikosti asiakaslähtöisiä, että ne potilaiden tarpeet eikä myöskään henkilöstön tarpeet niin kuin heijastu. Perusterveydenhuoltohan ei ole mitenkään hirveän kallista toimintaa, joten siinä semmoinen niin kuin ylenpalttinen ohjaus ei ole niin kuin taloudellisessa mielessäkään järkevää, vaan mä kyllä jättäisin aika paljon sinne lääkärin ja potilaan ja nimenomaan ammatinharjoittajana toimivan lääkärin niin kuin harkintaan kehittää niitä toimintatapoja. On ihan varma siitä, että jos jossain ministeriössä yritetään luoda Suomeen niin kuin yhtä mallia, millä tämä koko maa toimisi, niin ei se tule onnistumaan. Et se, mikä toimii Espoossa, niin ei se toimi niin kuin Joensuussa, tai se, mikä toimii Lappeenrannassa, niin se ei välttämättä toimi Helsingissä. Et meillä on niin kovin erilaisia ikärakenteita ja resurssitekijöitä, että täytyy pystyä niin kuin niihin paikallisiin olosuhteisiin niin kuin sopeutumaan ja näin poispäin. Ja sitten pitäisi saada tosiaan kannusteita sille niin kuin tekemiselle, että niin kuin oikeasti hoidetaan ne potilaat. Tässä on myös keskustellut tästä nykyisestä sairaalaverkosta, että onko se tarkoituksenmukainen tai edes, että onko sitä mahdollista ylläpitää, niin kuin, tai että riittääkö henkilökunta. Mutta eikö tällaisissa uudistuksissa usein tule sitten ehkä tämä politiikka vastaan, että vaikka olisi lääketieteellisesti järkevä malli, niin sitten, koska kukaan ei halua luopua omasta lähiterveyskeskuksestaan, niin sitten voi olla vaikeaa uudistaa, vaikka ehkä keskittäminen voisi tietyissä tilanteissa olla tai tietyn hoidon suhteen niin perusteltua. No, keskittäminen ei ole mikään uusi asia. Että kyllähän meillä niin kuin vaativaa erikoissairaanhoitoa on Suomessa keskitetty jo monen 10 vuoden ajan, ja se on aika pitkälti jo toteutettu. Mutta toisaalta, kun me katsotaan niitä eurooppalaisia esimerkkejä, niin ei sitä perusterveydenhuollon palvelua maailmalla mitenkään keskitetään, vaan Euroopassa on usein aika pieniä yksittäisten lääkäreiden tai muutaman lääkärin vastaanottoja, jotka palvelee sitä paikallista väestöä lähipalveluna. Tekin voi olla tehokasta tuolla. Niin, se on tehokasta. Että aika lailla ollaan sitä mieltä, että niin kuin tähän keskittämiseen liittyy sitten aika paljon myöskin semmoista turhaa hallinnollista kustannusta. Ja me ollaan ehkä vähän itse myöskin sit aiheutettu se, ettei niitä pieniä vastaanottoja oikein synny. Että meillä on niin paljon erilaisia hallinnollisia vaatimuksia koskien tietojärjestelmiä ja toimintaa, että se vastaanoton aloittaminenkin on aika haastavaa nykyään. Aivan. Lassi Lehtonen, kiitos haastattelusta. Kiitos paljon.